Kiitoksia. Hyvät seminaarin osallistujat. Lasten ja nuorten ja aikuisten lihavuutta käsittelevä käypähoitosuositus julkaistiin koronaepidemian kynnyksellä 3. päivä maaliskuuta. Suosituksen puheenjohtajana toimivat professorit Kirsi Pietiläinen ja Riitta Veijola. Uusi käypähoitosuositus yhdistää aiemmat aikuisten ja lasten lihavuutta käsittelevät käypähoitosuositukset, joiden ensimmäiset versiot julkaistiin jo vuosina 2002 ja 2005. Nykyistä suositusta oli laatimassa 22 asiantuntijaa, ja se kävi ennen julkaisuaan laajalla lausuntokierroksella. Suosituksen eräitä keskeisiä sanomia ovat: lihavuuden ehkäisy ja hoito on tärkeää kaikissa ikäryhmissä, koska lihavuudella on merkittäviä fyysisiä, psyykkisiä, sosiaalisia ja taloudellisia vaikutuksia sekä yksilöille että yhteiskunnalle. Lihavuuden ehkäisy ja hoidon tavoitteena on estää lihavuuden paheneminen, auttaa potilasta painonhallinnassa, ehkäistä ja hoitaa lihavuuden aiheuttamia sairauksia sekä parantaa työ- ja toimintakykyä ja elämänlaatua. Lihavuuden hoidon tulee olla kiinteä osa terveydenhuollon toimintaa. Tämä edellyttää alueellisten moniammatillisten hoito-ohjelmien ja hoitoketjujen luomista, henkilökunnan jatkuvaa kouluttamista sekä laihdutus- ja painonhallintaryhmien järjestämistä. Ja vielä, hoito on potilaslähtöistä. Potilas itse ja lasten ja nuorten osalta lisäksi hänen perheensä osallistetaan hoidon suunnitteluun ja kannustetaan omaan hoitoon. Käypähoitosuositukset ovat keskeisiä terveydenhuollon toiminnan tieto-ohjauksen välineitä. Panostamme parhaillaan voimakkaasti potilaiden osallisuuden lisäämiseen hoitosuosituksia laadittaessa. Pyrimme siis lisäämään heidän äänensä kuulumista muun muassa niin, että hoitosuosituksissa huomataan ja huomioidaan potilaiden kokemusten pohjalta tärkeitä asioita. Tässä mielessä lihavuuteen liittyen siteeraan nyt Jyväskylän yliopiston tutkija Hannele Harjusta hänen blogissaan Vaakakapina-sivustolla muutamia vuosia sitten. Sitaatti alkaa. Lukemistani tuhansista kertomuksista käy hyvin ilmi, miten voimakas lihavuuden stigma, eli negatiivinen leima, on. Valitettavasti tämän on havaittu pätevän myös terveydenhuollon alan toimijoihin, jopa niihin, jotka työkseen hoitavat lihavia ihmisiä. Kukaan ei ole suojassa kulttuurisilta ja yhteiskunnallisilta asenteilta lihavuutta kohtaan. Ja Harjunen jatkaa. On selvää, että lääketieteellinen käsitys lihavuudesta hoidettavana sairautena ei aina kohtaa painoon, lihavuuteen ja lihavana elämiseen on latautunut niin paljon sosiaalisia paineita, odotuksia ja tunteita, että painosta puhuminen vain mittaustuloksena tai hoidettavana tilana on väistämättä yksinkertaistavaa ja usein myös vahingoittavaa. Juuri terveydenhuollon henkilökunnan tietysti soisi olevan erityisen tietoisia paitsi lihavuuden stigmasta ja sen vaikutuksista lihavan ihmisen elämään, mutta myös heidän omaan ajatteluunsa ja käytökseensä lihavia ihmisiä kohdatessaan. Tämän tietoisuuden tulisi ohjata heidän työskentelyään lihavien ihmisten kanssa. Lihavuutta ei voi käsitellä ja hoitaa irrallaan ihmisestä ja ympäröivästä yhteiskunnasta. Kun lihava ihminen jatkuvasti törmää arjessaan erilaisiin painoon ja kokoon liittyvään tölvintään, painostukseen ja syrjintään, sanoissaan varomaton tai laihduttamista ratkaisuna ongelmaan kuin ongelmaa ehdottava lääkäri näyttäytyy helposti osana tätä jatkumoa. Ja Harjunen päättää bloginsa painavaan toivomukseen. Ennen kaikkea olisi tärkeää muistaa, että yksilön terveys ja etenkään terveydenhoito ei ole moraalikysymys, eikä terveydenhuollon asiantuntija ole moraalin vartija. Sitaatti päättyy. Kiitän kaikkia tänään esillä olevaa käypähoitosuositusta kirjoittamassa olleita asiantuntijoita. Samalla kiitän Terveyden ja hyvinvoinnin laitosta ja Suomen lihavuustutkijat ry:tä aloitteellisuudesta ja aktiivisuudesta tämän seminaarin järjestämisessä. Toivotan teidät tervetulleeksi
lähti päivän seminaariin mielestäni lihavuuden kanssa painivia lohduttavalla sutkautuksella. Olen lihava, koska hyvät puoleni eivät millään mahtuisi pieneen vartaloon. Kiitos. Kiitos Jorma erinomaisesta puheenvuorosta. Seuraavaksi Suomen lihavuustutkijat ry:n puheenvuoron pitää professori Katriina Kukkonen Harjula. Ole hyvä Katriina. Kiitos. Hyvät kuulijat. Patrick Bori, joka on lihavuustutkijoiden hallituksen puheenjohtaja, valitettavasti oli estynyt, joten olen itse toiminut lihavuustutkijoiden hallituksessa viime vuodesta ja muutaman sanasen ihan aloitukseen, ja tietysti lihavuustutkijat on erittäin iloinen, että olemme saaneet olla mukana sekä käypähoitosuosituksen isäntäyhdistyksenä että nyt sitten yhtenä tämän tilaisuuden järjestäjistä. Ehkä sen verran voisi niin kuin valottaa tätä, että mikä tämmöinen käypähoitosuosituksen isäntäyhdistys on. No, se on semmoinen taho, joka sitten näkyy siinä suosituksen tekijälistassa, tämmöinen niin kuin kokonaisuus, mutta alun pitäenhän isäntäyhdistys on semmoinen, joka on ehdottanut tämmöistä käypähoitosuositusaihetta. Ja silloin sitten niin mennään varmaan vuosiin noin 2000, ja siellähän Pertti Mustajoki, aktiivinen lihavuustutkija ja käytännön toimija ja myöskin lihavuustutkijoissa keskeisenä henkilönä ollut ja varmaan perustajanakin, niin silloin hän on ehdottanut tätä suositusta ja siitähän tämä on lähtenyt liikkeelle. Ja sitten tietysti näissä suositusten päivityksissä niin ehkä niin kuin isäntäyhdistyksen rooli on pienempi, koska siellähän on tietysti koko ajan se työryhmä, joka sehän se tekee sen ison työn sitten, että saadaan nämä suositukset valmiiksi ja ajantasalla pidetyksi. Et olemme iloisia siitä, että tässä julkistuksen tiimoilla keväällä sitten tietysti ruvettiin miettimään, että miten tätä asiaa implementoidaan ja koulutetaan. Ja nyt sitten yksi koulutustilaisuus on tämä tässä, joka joutui siirtymään. Ja nyt saadaan sitten pidetyksi. Et Suomen lihavuustutkijat ry on hyvin iloinen, että saa osallistua tähän tilaisuuteen. Kiitos. Kiitos, ja sitten paikan päällä olijoiden puheenvuorot jatkuvat. Meitä on täällä pieni joukko valtavin turvavälein varustettuna. THL:n puheenvuoron pitää tutkimusprofessori Pekka Jousilahti. Ole hyvä, Pekka. No niin, hyvää huomenta kaikille seminaarin osanottajille. Olen Pekka Jousti, THL:n tutkimusprofessori, ja toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän seminaariin THL:n puolesta. Käypähoito ja käypähoitoyhteistyö on hyvä esimerkki julkisen sektorin ja ei-julkisten järjestöjen välisestä yhteistyöstä. Käypähoitotoiminta alkoi Suomessa varmaankin parisenkymmentä vuotta sitten. Olen siinä ollut itsekin jossain vaiheessa mukana, ja se on käsittääkseni hyvin ainutlaatuinen järjestelmä maailmassa. Duodecim isännöi käypähoitotoimintaa ja toimitusta, mutta asiantuntijat tulevat yhteiskunnan eri sektoreilta. Suuri osa palvelu- ja hoitojärjestelmästä, mutta myöskin valtion tutkimuslaitokset ja monet järjestöt ja monet muut potilasjärjestöt ennen kaikkea ovat mukana tässä toiminnassa. Ja kiitän tässä yhteydessä tämän uuden lihavuussuosituksen puheenjohtajia, jotka ovat täällä paikalla, ja myöskin kaikkia ryhmien jäseniä, jotka ovat tällä hetkellä linjoilla. Lihavuus on keskeinen kansanterveysongelma, johon tulee puuttua monelta eri suunnalta. Ehkäisy on tietysti lihavuudessa, niin kuin kaikissa muissakin sairauksissa, johon meidän ennen kaikkea pitäisi pyrkiä. Ja kuten tiedämme, se ei kovinkaan hyvin ole Suomessa, eikä oikeastaan missään muuallakaan maailmassa onnistunut. Lihavuus ja siihen liittyvät terveysongelmat lisääntyvät Suomessa ja vähintäänkin lähes kaikissa kehittyneissä maissa. Eli poikkisektorillinen työ on olennaista, ja siellä tämä
palvelujärjestelmässä ja terveydenhuollossa tehtävä työ on yksi keskeinen komponentti. WHO, maailman terveysjärjestö, on tehnyt tarttumattomien tautien toimintaohjelmaa, se muistaakseni lanseerattiin vuonna 2015, ja tähän toimintaohjelmaan sisältyi joukko globaalia tavoitteita ja siihen indikaattoreita, ja myös liittyen eri tavalla sekä kroonisten tautien tätä tarttumattomien tautien hoitoon, ehkäisyyn ja moniin siihen liittyviin asioihin. Ja me olemme Suomessa THL:n toimesta pyrkineet seuraamaan näiden indikaattorien toteutumista Suomessa, ja näyttää siltä, että me pystymme lähes kaikki näistä tavoitteista Suomessa saavuttamaan, mukaan lukien 25% lasku tarttumattomien tautien aiheuttamassa ennenaikaisessa kuolleisuudessa. Mutta siellä on yksi indikaattori, joka näyttää ainakin tämän itsekin tiedon mukaan, että jota emme tule saavuttamaan, ja se on lihavuus. Ja tämä suositus on nyt yksi komponentti siinä, että jos me vielä pystyisimme tässä tulevan 5 vuoden aikana kirimään ja parantamaan toimintaamme niin, että myöskin tämä indikaattori saavutettaisiin. Mutta ei sen enempää. Meillä on antoisa päivä, hyviä puheenvuoroja tulossa, eli hyvää ja antoisaa seminaaria kaikille. Kiitos.